Morjesta. Tämä on seuraava reissu. Olin tuossa uudella järvellä ja en kuvannut alakopuhteita sen takia, että jos en sua mitään, mutta kyllähän se vaan paljastui. Mikä tuo olisi? Se on jakoauva. Mikä on jakoauva? Niin mikä? Jos ei tule mitään sieltä, niin sen takia en kuvannut sitten tätä aloitusjuttua, mutta tosiaan uudella suht kirkas vetisellä järvellä. Järvellä olin ja ihan hyvästi tuli kaloja ja pistin karttoja sinne. On semmoinen vähän full actioni pätkä on, että ei hirveästi muuta kuin kalan roisketta ole siinä. Ei ollut isoja, mutta ihan hyvää filekokkoa. Ja se oli semmoinen reissu. Se varmasti, niin kuin sanoinkin tuossa videolla, että palaan vielä tuolle järvelle uudestaan, että oli sen verran hyvin ahointa. Nyt mä roittaan, tässä on pojan kanssa kahdestaan, niin pitää vähän laittelemaan akkuja laturiin ja pilikkivehkeitä iskuun niin huomista varten, niin me vähän ruvetaan laturiin noita vehkeitä ja vehkeet iskuun, niin huomista varten. Sillä lailla. Jees. Laitahan kalaama tilaakseen, jos video ja videot miellyttää ja peukkua ylöspäin, niin siitähän se sitten lähtee. Mutta nyt ruvetaan katsoa tätä uutta. Uutta järveä. Uuden järven seikkailut. Ja onkohan? En näköjään joo. Oli jo lähellä, että olisin sanonut, että jonkohan on mun ensimmäisen ahvenen ottamaan, mutta eipä sanokkaan, että joku tullut. No, mikä maksaa? Ai, kun kävi näppäimessä. Nyt tosin sotkee tuon ahven paikalle. Vähän näytä sitä silti. Jopa se jöltä kun tulla. Älä jumitu. Ihan se lippu. Niin minä sanoin. Ok, jumpura sanoo Markus, mutta tämä oli ihan se lippu. Mutta ei siinä mitään. Oon mun ensimmäinen. Eihän tossa tarvinnut tossa käyväkkä. Kymmenkunta paikka, niin löytyi jonnin näköinen ahven paikka. Pitäisiköhän ihan jakkaraa laittanut, ei tarvitsisi polovilla olla. Onhan siellä vaikka kuinka paljon ahvenia. Että minkä kokoista se sitten on, että onko se tuon kokoista, niin ei hyvä, jos se on tuon kokoista. Hän lähti jo seuraava ihan pystysuoraan tulemaan. Joo, mä oon jo pikkusen isompi. On, tämä on jo Markukselle. Ok. Mulla on 30. Ehkä sinne tivolialla. Näyttää vähän, että se olisi vaikka tivolialakko. Tosiaan, tässä on kierrellyt näitä paikkoja nyt. Aika monta. Monta ja erityyppisiä paikkoja, mutta nyt on tässä semmonen. Nyt pitää ottaa kyllä penkki tähän hommaan. Semmonen syvänten vieressä. Vähän niinku hylly. Syvänteen vieressä niin hylly semmonen tasainen. Tässä on 10 metriä näytti kartta, mutta ei tässä ihan niin paljon oo, että tuonne 8,5. Mähän puhutin pilikin tähän, niin sehän rupes heti siltä hyökkäilemään. Peinkö minä liikkuu meteliä tälle, eikö niitä tule ennen? Joku pieni ennen. Mä
sieltähän sitä seuraava tulee. Nää pienempi oli se. Sieltä tulis alempua nyt. Pari tota. Pari vähän isompaa. Paljon ahnias. Aina tuolle. Eikö se enää pikkunen kehtokin ottokin? Pannaanpa tuostani hiles smallfish. Tuossa oli äsken, oli mullakin, mulla olikin tuo minun hybridi viehe oli äsken, niin pannaan tuota hiljaa smallfishia, että katsottu, onko se parempi. No. Harmi, kun on vähän pientä. Voi. Pientä. En tiedä, toivottavasti tuonne sekkaan antaisi jonkun polkillaseni. Aika pysy suoraan tullut. Joo, siellä ne nypyttävät. Tuosta vilekokko on paikalla. Ei siinä mitään. On mitään kerrankin tämmöstä vilekokkoa. Ei aina tuota ollut niin. Semmosia, että pitää aina isoja sua. Mitä tuota muutama kilo tästä, niin ruokakallolla. Kerrankin löyty, niin tässä voisi olla tuo 5-senttinen small fish, niin parempi. Että en tiedä, pitääkö tehdä kohta muutos. Varmasti paremmin löysi tuo vähän pienempää. Sitä nostaa eteenpäin vähän napakammin löi. Näin vaan kaikki ihan löyt ihan peräkoukkuun, että nostako hain reilua 200. Ei oo kyllä alle 200 asiaa ollut, että musta reilu. Siinä tässä kerkki kun nostella. Oi, nyt tuli parempi. Mitenkin se tuntui noin naksati. Mikä on allalta tullut? Just kerkki aina hengitellyt nuo aafanit, niin pelaatti. Nyt on parempi tuo ylempi. Ai, kun pysy. Olisi ollut hyvempi tuo ylempi. Älä oo jumissa. On jumissa. Pihitkin on juonissa. Ihan jäässä pihit. On mukava tatoa tämä. Joo, kyllä se pieneksi muuttui tästä. Siinä oli niitä muutamia joo, ja ihan se lippu. Muutamia oli tässä parvessa niitä parempia.
se muuttuu tämä tämmöiseksi pikkuseksi slipuksi. Niin. Tää lähtee uutta pesääkettä ehtimään. En minä jää tämmöstä slippua pliikkimään, se jo muuttuu. Se muuttuu heti kun minä karkuutin sen yhden puolen kilon kantturassa olevan kalaan. Se muuttuu sen jälkeen. Sen jälkeen pieneksi. No, uusi paikka. Joskus se sieltä vähän parempaa löysi. Onhan siinä hyvä kasa ahoni. 3, 4, 5, 6, 8. Tämä seuraava paikka mihin tuli, niin tielläkin näkyy ahoni, mutta mä oon tota vähän semmosia enemmän passiisia. Nyt tullut yksi ahve. Otetaan tämä tullaan muuten vaahille. Otetaan tämä ja tota, oi. Jos on pysyis kiinni ja löys kiinni. Joo, tuossa seuraavalla paikalla, niin ahvenet on aika pieniä, että mutta tämäkin oli aktiivinen, tosi aktiivinen kala, että mutta pientä on se tämä toinen paikka, missä mihinkä tulin tuossa. Ja sitä tullaan jo vastaan kikkaloihin. Tulos vähän parempi tulossa välissä ehkä. Tuossa se voisi olla hyvä. Otettavaa jo, mutta. Tässä jännästi kun ne pölähtelee tuolla, ei niinku nää mitte, sitten ne tulloo yhtä äkkiä. Tulloot. Annan vielä yhden mahdollisuuden tälle paikalle, että ihan vähän aikaa on, niin sitten lähden semmoista ensimmäinen selkäluoto on semmoinen, mitä kokkelen tänne, niin mukavasti syventyy molemmista päästä, niin käydään molemmat pijät kahtumassa, että tuli jo vastaan jotain sintti. No, minkä se rupes ryötämään, kato on isompi. Kyllä lisse. Nosta ne pölähti. Pari ahmeita otetaan tästä ja eihän siinä kun mä lähetän seuraavan paikkaan. Vähän ehkä allalla on minun, liian allalla minun piliikki. Nostan pikkusen ylemmäksi. Siinä olisi ollut kyllä toinen sama muodostus. Jossa lähellä oli. Mikä se meni? Pyöritetään vähän liveen kampeja ja katsotaan. Ei niitä enää missään. Ne tuossa. No nyt tullaan. Odotan kykaksi tässä. Toinen tullut peräästä vielä kovemmalla vaihella. Pitäis nyt tämä olla ehkä. Tämä on pikku. Siellä oli ehkä vielä yksi semmoinen otettava. 3 ahventa se antoi tuosta. Kaikki oli. Tuossa oli yksi. Kaanelossa yksi tuommoinen. Kato on 3,5 sarama. Hyviä ahvenia. Ai että tuntuu kyllä mukavalta. Uudelta järveltä onnistuminen. Jep. Kaloja ei näe tässä ennen lähellä, niin kyllä mä uskottaan tuo muutama ahven tuosta riittää, niin lähten siihen selkän luovulle. Katsotaan sieltä, niin molemmat jäävät. Katsotaan, olisiko siellä sielläkin kalaa. Tuo on isompi. Alempi isompi. Tuli ihan tuohon jäänkanne alle. Ei ollut ihan niin iso kuin luulin, mutta tuli ihan tuohon jääkanne alle tuosta otettavilla tuo tuonne.
äijän. Näette kyllä niin. Tulla uusta. Oi ei, nyt on parempi. Molemmat sotti, mitkä tuli ikki. Näette kyllä melkein voisin sanoa, että näette isommilta. On se, kun on tiukassa, niin se sille on tiukassa. Vasta tulla, se lähti perään tulemaan se tuo toinen, niin näen vielä tuosta jääkänä alta, että se on siinä. Se on siinä, niin soottiinpa sekin sitten myös nämä, kun olisi ollut vaan isompi, niin olisi se mukava ollut, mutta kyllä me olemme kyllä poikkeen leippua tämmöisetkin. Aika hyvä reissu on tämä ollut jo. Tästä ei voi ennen. Tämä ei voi ennen huonoksi muuttua. Kai mitään jättiläisahmia olekaan. On ihan hyviä onnistumisia ja tämä järvihän osoittautui ihan potentiaaliseksi aahonjärvistä. Tästä luodon toisesta piästä vähän matalemmasta löytyi nämä kalat, että tuolla toisessa piässä ne oli syvempiä, 10-12 metrin vettä, ne oli vähän passiivisempi ja se oli myös pienempi se kala sille. Tässä on hirveä pikku ahon parvi tuossa alla, niin ei oo mitään niitä. Nyt tajut muilta poikki. Taattaa vielä toimia tämä kikkamäärä. Tietenkin paljon räkää valluu nenästä. Ei oo jäätynyt tämä kakkavaira vielä. Aika kylmä keli on. 10 astetta pakkasta ja tuuleksi. Välillä semmosen puuskia antaa tuulee topaakasti, mutta ihan hyvästi on tarjennut, ei tässä mitään. Ja tulin tämmöseen, minä laitan karttoja näistä. Minä lähetkin niitä karttoja sen pian nyt vähän, että minkä tyyppisessä paikassa minä pilikin. Pitää tästä, niin minä otan paston makkarat tässä, niin aika kova nälkä on. Minä paistelen makkarat tässä vaiheessa päivä ja pistän tuon kaasupolttimon tuossa suhisen moi. Syöpäsen tästä. Muutama ahvene, jos saisi sen yhden polkilla, niin silloinpa joo ottaa kalloa ja sen verran, että minä koko ilta siivotessa tyyliin. Ootellaan tässä, pidetään 2D tuossa pialle ja ei pyöritellä anturia, ollaan paikallaan tässä. Paistellaan makkarat. Kahta avinta enempi se tästä ei antanut, kolmas oli tarjolla tuosta, mutta ei ollut ehkä ihan muittenkaan koko paikasta olemaan ne paikat, mitä minä olen suunnitellut, niin käyty, niin tehdään palluun perään niille kahdelle viimeiselle paikalle, mistä soittiin suuri osa noista ahnista, niin katsotaan, jos sieltä saa sen puolikinnilla rikki, niin silloin mä olisin 100% onnistunut reissu. Nyt on vasta 95%, kun ei ole puolen kilon ahvinta tullut. Nyt on muuten haaki varma. Ku pikkuna haaveluikki. No ei oo. Ei näkynä jos tossa missä? Ei näkynä missä? Ei oikeesti missä? Ensimmäinen haaki. Tehdäänpä tuo viimeinen reikä. Päivän viimeinen reikä, kello on jotain 12:30 ehkä ja hyvät kalat on jo, niin ruppee riittämään tältä päivää, niin onkittain tuo yksi reikä tuosta ja lähdetään sitten tuonne aatolle. Ruppee tuo ahkia olemaan aika kintassa, kun ahkion perästä on pilikkinyt, niin ihan jäässä on tuo ahkio. Huomaa jo tuossa, kun ei oikein kulekka, että mä vekotin ennen eteenpäin. Niin joskus se tuonne rantaan meidät kumminkin toimittas. Tai ottaa tuota reppuakka ennen. Tää on tosi paljon ahventa niin kuin joka paikassa. Sitten kun löytyy se alue, mutta aika paljon on myös pientä. Pientä, mutta tämähän oli vasta ensi raapasu tälle järvelle ja kyllä tällä pitää käydä vielä joku kerta, mutta en seuraavalla reissulla tänne tule, että joku muu paikka sitten tässäkin on ahventa ihan hyvästi, mutta pientä on.
Eipä siltä kukko. No just kun lähdin kelloamaan, niin tuolla sivulta voisi olla tulossa yksi opettavaa. Muuten on tuo parvi pientä, mikä on tuossa alla. Just kun lähdin kelloamaan, niin lähteekö se tulemaan siltä? Ei, kyllä se on tosi pientä antava parvi. Tässä ei tuota yksi tuolta sivummalta tullut. Vähän niinku tulis. Mutta ei kumminkaan. Katsokaa miten paljon on pikku ahointa. Ihan tuhottomasti. Näkyykö se tuosta, katsotaanpa 12. Tuommoinen matto näkyy 12 sitä pientä. Näet, että se sieltä lähtis tulemaan, mutta se yksi otettava, mutta ei se taida. Ei se taida millä. No nyt se tullaan, mutta ei oo kyllä tämäkään. Ei oo ihan sillä tuulella ja ei oo ihan kyllä sen koko olenkaan. No nyt se siltä. Ei, pieni se oli sekki. Nyt se riittää, mutta pojat minulle tämä reissu. Ei mahu ajaamaan Snowdogilla niin paljon kaloja, että se ahkes. Mutta tehdään sillä lailla, että minä ajan aatolle, minä ajan pihaan ja tehdään pihasta vähän raporttia. Niin. Katsotaanpa kotiinurukilta seuraavan kerran. Luntakin ruppaa olemaan parikymmentä senttiä. Ei ihan 15. Kotona olla ja kerkisi jo päiväunetkin nukkua, väsytti niin paljon kuin tuli, niin sen verran kylmä oli jäällä, että aatossa sitten lämpimästi ne olisi väsyttävä, menin pihaan ja suoraan pätkälle. Ei ollut ketään kotona, niin hyvä oli nukkua. Katsottaisiin noita kaloja ja otti pelejä. En oo yhteispahannut, en kaahtunut, mutta 4 oli 450 raamasta ja pari en mitään, mutta puunni, en jaksanut puunni. Kahtelin vuotta paljon on noita isompia. 4,5 tonnia hyvin lähellä oli sitä luokkoa, niin 4 isompoja. Tuolla saa joettaan tuolla uudella pystypilikillä ja mulla on siinä tuommoinen kunnon iso morri ja sitten siinä on 3 senttiä smallvissia. Sitten tämä on kyllä monesti ollut hyvä. Tämä ei ole niinku SF45, vaan tämä on tämmönen vähän tummempi selkänä, että ei ole ihan niin semmonen niin hile kirkas, että tämä on monesti pelannut 7 senttinen tosiaan. No on siinä hyviä nuitia. Kyllä minä sanoin, että minähän karkkuin pari niitä puoli ilmaa. Ja tuossa oli nuoli ja sitten oli tuossa oli vielä. Tuossa on kato ja ok. No siinähän niitä on. Hyvä kasa. En itse asiassa siivuokka tänne noita kaloja. Pistän tuohon pussivuoja ja jätän tuohon autotalliin kylmään, ne on jäässä, ne ei mene miksikään, niin huomenna on vielä pilikkipäivä, niin otta huomenna mitä tullaan ja samalla vetti kaikki kerralla. Semmonen reissu oli se, ja varmasti palaan uudestaan tuonne, että oli niin hyvästi ahventa ja kuha-havaintoja ei yhtään minun mielestä ollut, että ne oli kaikki haakia, tosi paljon haakkeja. Ei huono itse asiassa HK-open paikkakaan välttämättä olisi, että pitäisi mennäkin venneellä piästä tuonne ja sitten siellä oli joku käynyt pilikillä, mutta minä huomasin, että se oli aika etäältä kävely, niin se ei ollut käynyt kuin 1-2 paikkoa läpi, että verkkoja ei ollut. Ei, kun oli yksi, että aika tosi pieni verkko, kalastuspaine. Ja nuo on niitä parraita järviä, se alkaa se parraus siitä, kun ei ole sitä kuhoa. Tosi sillä on, kyllä mä tiedän, että sillä on varmasti, mutta tosi vähän se.
Hyvä reissu ja mukava onnistuminen Uudeltajärveltä. Joo, tosiaan uusi järvi oli hieno kokemus ja mukava löytää kaloja uusilta paikoilta ja uusilta järviltä. Mutta jees, huomenna, katsotaan mitä huomenna keksittää, minkälähän en ole vielä päättänyt. Nyt on kaikki kamat vettä vielä pisteen laturiin ja jäässä on kaikki, niin ruvetaan sulattelemaan. Palataan seuraavalla videolla. Kiitos katsomisesta, se on morjesta.